Hei kaikille. No niin, nyt on aika ottaa kantaa. On sen verran tullut taas rikosuhreille kulmintaan lawfare toimintaa, niin nyt tässä on aika sanoa näin videon myötä teen teille elämän helpoksi, niin itsekin jotain. Ja tietysti myös näyttää, että itsellä on ollut yhdet puheet ja myös yhdet kirjaukset. Niin tää viimeisin edunvalvontaepisodi, kun tuo korruptiivisella yhtälöllä valittu palveluntoimittaja siihen kun edunvalvonta ryöstettiin, niin ensin hukkaili meidän rahasuorituksia, jotka toki pakotettuna olimme velvoitettu heille ulkoiselle yhtiölle lyhentämään, ja kun lyhennettiin, ne hukkas rahoja ja sitten ne tietysti alkoi lawfareaamaan, että ei ole maksettu. No, oli maksettu. Tämä tapahtui Itä-Uudenmaan käräjäoikeudessa, ja sitten kun ei oikein ollut kaatoa, niin sitten siirryttiin Länsi-Uudenmaan käräjäoikeuteen, kun me tietysti perustellusti lopetettiin ne rahansiirrot heille, kun ei pysty asiakkaan omaisuudesta ja rahoista huolta pitämään. Niin nyt se on ilmeisesti sitten jossain ulosotossa oikeastaan whatever, koska tää nyt on vaan yksi kierrepallo tästä lawfare-toiminnasta, mitä meitä kohtaan on sitten harrastettu ihan sen takia, kun tässä nyt oikeuksia edelleen haetaan. Ja kuulostaa tietysti hurjalta Suomessa hakea omia oikeuksiaan, mutta tämä nyt on niin monelta ihmiseltä ja toimijalta kuultu, että kun niitä hakee, niin lawfare-toiminta alkaa välittömästi. Ja nyt mä tahdon muistuttaa sen tässä rauhallisesti myös, että mikäli on vaan kokee, että on hyväksynyt rikokset ja katsonut vähän sormien läpi näitä asioita, niin sehän ei pidä paikkaansa. Että siinä on tietysti tämmöinen hiljainen hyväksyjä, niin hänestäkin on tullut rikoksentekijä. Mutta tämä on kuitenkin sen verran yläkamera-hommaa, että kannattaa tutustua oikeasti. Tämä on nyt niin kuin yhdet puheet ja tässä on ne kirjaukset, niin nehän löytyy kaikki tästä mun kirjasta. Eli lastensuojelu, kaupallisesti ohjattu kontrollikoneisto. Tähän on osallistettu siis myös viranomaiset mukaan, ja he on sitten vastailu, mitä on vastailu. Ja joka tapauksessa reilu peli, niin kaikki on saanut myös ikuisen jäljen kirjoihin ja kansiin. Mitä on tapahtunut ja mitä sitten mahdollisesti on jäänyt tekemättä ja kuka kommentoi ja mitä, niin se on jokaisella meillä on oikeus tehdä ja tietysti olisi velvollisuus tehdä ja toimia. Mutta nämä asiat vielä selvii. Siis tämähän tulee myös tämä kirja tänä vuonna englanninkielisenä. Child Protection, a Commercial Control Machine on se nimi. Siis ihan vastaava ja ihan sama kontentti, sama sisältö tulee tähänkin kirjaan, ja kyllä nämä asiat siis vielä selviää, en mä sitä sano, mutta olisi tietysti hieno, jos edes osa toimijasta näyttäisi vähän oikeusvaltiohauista ja olisi tässä selvittämisessä mukana. Se saattaa olla ihan fiksukin liike nyt tässä vaiheessa, kun tämä ei todellakaan ole enää niin kuin omissa käsissä, ja hyvä niin. Että jos Jukkaa ei huomenna ole, niin sitten tämä homma tietysti jatkuu. Että tämähän on asia muiden joukossa ja tämä selviää kyllä. Mutta tässä on vielä kerran tämä kirja. Tämä ei ole mainostamista, mutta jos tietysti kannattaa perehtyä, hei, tästä voi oppia oikeasti uusia asioita. Niitä tulevan Suomen oikeusvaltioasioita nyt ainakin, jos ei muuta. Mutta suuremmitta kiihkoita, joka tapauksessa ihmiset ollaan erilaisia, että kuka mitenkin toimii, mutta mä haluan ihan kaikille ja just sinulle, joka katsot, niin toivottaa oikein hyvää kesää. Se on nyt meinaan perjantai 17.7.26. Ja tietysti
mikäli oot töissä, et ole lomalla, niin nyt ainakin minimissään siis hyvää viikonloppua. Me palataan näihin asioihin, se on tehtaan takuu ja ei kai siinä muuta kuin jatketaan tästä. Terveisiä kaikille. Moi moi!